Mun nimi on Simon ja opetan täällä Varalan urheiluopistolla liikunnanohjauksen perustutkintoa ja sitten sen lisäksi on myös mukana näissä meidän personal trainer koulutuksissa ja sen lisäksi myös noissa ryhmäliikuntakoulutuksissa. Työstäni tekee merkityksellistä varmaan se, että pääsee työskentelemään semmoisten ihmisten kanssa, jotka on motivoituneita alaan tai liikunta-alaan ja tykkää jo lähtökohtaisesti työskennellä siinä. Ja pääsee sitten keskustelemaan niiden kanssa ja vähän tuomaan erilaisia näkemyksiä asiaan ja ehkä vähän myös siinä tuomaan semmoista fokusta siihen, että mitä kannattaa oikeasti tämmöisessä liikunnassa ottaa huomioon, millä asioilla on oikeasti väliä ja miten asioita tehdä ehkä tällä lainausmerkeissä oikein. Parasta työssä on varmaan se, että pääsee työskentelemään hyvin erilaisten ihmisten kanssa, jotka tulee hyvin erilaisista lähtökohdista. Joillain saattaa ottaa ensimmäinen kosketus liikunta-alaan ja on vaan innostunut aiheesta ja joillain saattaa olla, että on jo pitkä koulutus ja harrastuneisuus siihen alaan ja sitten taas kerran päästään hyviin keskusteluihin ja päästään tuomaan niitä erilaisia tulokulmia jokaiseen aiheeseen.